to the club to get carded. Stepped up front with the door heavily guarded. Mitä tekisi? Sun päivillä muistin näkyy. On itse säälissä perheeni, kaikki meni illalla pelkäsi. Kätis tärki, muistikin pätki, kun te teette kirjat sisään se kätki. Täten kahvit, keittimä mätki, mulla on superpavut, kun superässy pätkinä. Eli kun juoseen loppuun, kartassa Ismolta korkkuu. Samalla kun ylijääni hävitää, se iskee kovaa ja korkea. Nyt OJ toivoo, ettei Ismo lähtis. Venä pois postaa, käy sillä äkkiä uuden tos vähän nuoja ostaa. Tyki syntymäpäivä, kuulin niitä 100 kertaa vuodesta. Tyki syntymäpäivä, en muista. Tyki syntymäpäivä, missä meitsin kohtaan on. Tyki syntymäpäivä, baaris on nopealla jatkon. Tyki syntymäpäivä, tyki syntymäpäivä, älä vie lapsi ees burgeriin. Tyki syntymäpäivä, missä meitsin kohtaan on. Tyki syntymäpäivä, baaris on nopealla jatkon. Tervetuloa Tykin puolella! No niin, tervetuloa meidänkin puolesta tänne Tykin vuoden 2012 puurojuhlaan, eli Tyk Awardsiin.
Siinä saimme vähän esimakua oman tähtemme Ilen musiikkituotannosta, unohtamatta tietenkään Iso P:tä ja McLazyä. Seuraavaksi näemme ensimmäisen osan suurta suosiota saavuttaneesta trilogiasta. Seuraavaksi meille tulee palkintoja jakamaan Aatos, Venla ja Laura. Eli meillä on kunnia jakaa illan ensimmäiset palkinnot, jotka on vuoden opettaja, vuoden hauskin ja vuoden member of staff. Ja vuoden opettajaehdokkaat ovat muun muassa tutustuttaneet meille vektorien salat, opettaneet meille yhteiskuntamme rakenteet ja opastaneet meidät musiikin taidonmaiseen maailmaan. Ehdokkaat vuoden opettajaksi ovat Ismo ja Marja. Vuoden opettaja on Ismo. Ei niin, ettenkö mä arvostaisi tätä, mä arvostan tätä suuresti. Jopa niin suuresti, että mä pidän solmiota, jota mä en yleensä koskaan mullon pidä. Mutta mä toivon, että välillä joku muukin saisi tänne. Kiitoksia paljon. No, tiedättekö ketkä on hauskimpia? No tämän vuoden hauskin ehdokkaat tietysti. Ehdokkaat tänä vuonna ovat Vili Hätönen, Ilkka Niemeläinen sekä Aino Käärä. Vili. Kiitos hirvittävän paljon. Mä en oikein tiedä, minkä takia tää on mulle nyt jaettu tää diplomi, mutta mä arvostan sitä hirvittävän paljon. Se on kaunis. Kiitos. No niin, ja sitten vuoden Member of Staff-ehdokkaat ovat tämän lukukauden aikana avanneet lukittuneet kaappimme, tehneet ruokamme ja siivoneet jälkemme. Ehdokkaat vuoden Member of Staffiksi ovat keittäjät Siivonen Duo ja Paksi Tomppa. Ja vuoden Member of Staff on Tomppa!
yllättynyt, pakko myöntää. Ja yllättynyt myöskin siitä, että Ville ei ollut ehdokkaana. Voitin sut, Ville. Vau, hienoa. Kiitoksia. Ja tässä oli meidän palkinnot. Kiitos. What's up, dogs? Paska tappoi. On parempi. Seuraavaksi me nähdään 2 vielä jäätävää upeata dokumenttia. Vaikka se on vähän vanha. Se kertoo siitä, miten sumon mies yrittää laiduttaa syömällä Subway safkaa. Se on helppoa, mutta en tiedä. Nettas, se on toinen. Joo, ja siis tää toinen dokumentti on sitten Tyk D-suosiollisesti säilyttänyt vuoden dokumenttisarja ja sen esitys Nuijan takaa. No mikäs patonki pojalle maistuisi? En minä. Isolle pojalle iso patonki vai? Iso patonki, sä tiedät mitä meinaa. Tiedät kyllä mitä meinaa. Tuleeko kaikki siihen puuroon hyvä? Kaikki tää tulee. Mä dikkaan näistä ihmisten katseista. Ile, sä näytät kerrankin isolta. Taitaa kyllä käydä salille. Minkä patonkin mä otan? Sano nyt. Jaa. Varmaan sen isoimman. No ei, mutta siis mikä maku se? Näyttää, että sulle maistuu vähän kaikki. Mustaa vai vaalea? Mitä? Tää on koko jyvä. Tää alkaa mennä yli. Ai koko jyvä, oot sä dietillä vai? En. Miltä näyttää? Ne on salaatteja, et sä salaatista tykkää. Ei, kyllä saa. Täällä on yhtään. Eikä mitään. Käy niin, ettei enää alle. Aina kun siellä Virrin tunneilla on, niin se on ihan hirveetä, kun se nuija paukuttaa siinä. Se on hirvittävät draamat jäänyt. No en mä tiedä, mitä me No Olli ja Jesse hiljaa siellä nyt! Se ääni. Aina kun se pamauttaa se siihen, se on ihan... aina kun mä kuulen se pamahdus, mistä on se muoli. Mä tiedän, että se on Virri. Virri ja se keppi. Mun mielestä se on kyllä tosi boss, että se vaan niinku... Se on semmonen auktorisuuden symboli. Mä oon ollut yhdellä Virrin kurssilla. Ja sit kun se alkoi paukuttaa sen nuijaa, niin mä en kestänyt enää olla siellä. Mä tein lukion 4 vuoteen ja menin kaikille Laimi-kursseille. Ja sit mä kävin vielä lakitiedon kurssin aikuislukiossa, kun Laimi ei opeta sitä. Mä kuulin hirveästi juttua Virren nuijasta. Kun mä kuulin, että mä joudun mennä Virren tunnille, mä näin paljon painajaisia. Yksi synkkä aamu, kello oli 8. Se oli Virren eka tunti. Kun se paukutti sitä nuijaa, joudun shokkiin. Mä aloin itkeä ja mä juoksin ulos luokasta. Menin kotiin ja sit äiti käski laittaa mut pois Virren tunnelta, koska mä en pystynyt olla siellä enää. Olli, lyö sitä! Selvä! Luemme syytekohdat. Olli, lue ne. On tullut lukuisia valituksia koulurauhan rikkomisesta, tärkeälleen puhkomisesta, opettajapöydän lommottamisesta ja henkisestä kärsimyksestä, jotka on aiheutettu rikoksentekovälineellä nuijalla. Harjoitamme tässä nyt opettamaan kansalaisaktiivisuutta ja Yhteisön hyvän vuoksi takavarikoimme nuijasi. toteutamme tässä nyt kauppaa YH2 taloustiedon opetusten mukaisesti. Sopimuksen ehdot, jompikumpi nuija jää. Kumpi nuija jää? Viimeinen toive. My precious.
Olli, kasaa se. Paperia sinne alle, ei kaikki siihen päälle. Nuija pitää olla myös näiden papereiden päällä. Katso vaikka näin. Vähän niiden päällä myös. Anteeksi, Pamo. No niin. Tänään täällä olemme kokoontuneet todistamaan tämän kaamean rikollisen kuolemaa. Häntä syytetään lukuisista törkeistä rikoksista. Murhista. Ja näin ollen poltamme hänet roviolla. Näin se lähtee. Lämmitelkäämme nuijan palossa. Tämä on täysin oikein nuijalle. Seuraavaksi meille tulee Aleksi ja Janna jakamaan lisää palkintoja. Eli meillä on tänä iltana ilo ja kunnia tulla jakamaan 3 palkintoa, joista ensimmäinen on vuoden parikko. Meidän koulussa on yllättävän paljon sydänkäpysiä ja tässä heistä valovoimaisemmat, eli vuoden pariksi ehdolla ovat Ida ja Eelis, Aatis ja Laura, Pekka. Meillä on parille pieni puuhapaketti. Ja voittaja on Aatos ja Laura. Kaunista. Miltä tuntuu? Vaikea sanoa, onhan tää hienoa. Kunnia. Elikkä meillä on teille palkinnoksi. Palkinnoksihan te saatte upean palkinnuspalkinnon. Muun muassa käsiraudat sekä Kondoomi, ratsyypaa ja kaalimato.com, jotta elämä olisi nautinnollista. seuraavaksi on vuorossa opettajan Lelli. Ja koulussa voi siis menestyä monella tapaa. Osa lukee yöt läpeensä, kun taas osa turvautuu oveluuteensa ja mielestäjä opettajia. Ja tässä ovat erityisen hyvin menestyneet tänä vuonna. Laura Steiner. Ja voittaja on Laura Steiner. Kyllä niitä yötä muuten pitää lukea, vaikka olisi millainen mielistelijä. No, sehän on hyvä. Ja palkinnoksi saat omenan. Koulun menestys olisi jatkossa yhtä hyvää.
vuoden tyyli ja ehdokkaita ovat Julianne Mäenpää. Kummi Heikin ja voittaja on Emmi Heikin. Joo, se varmaan tykkää asus teistä, niin me hankittiin sulle tällainen statement hairpiece, eli tällainen humpu. Sitä voit sitten käyttää missä haluat. Onnea vielä. Siinä on sitä uploadia kerrakseen. Nyt pääsemme kurkistamaan Tykin legendaarisimpien tähtiemme mielten syövereihin ja kuulemaan heidän näkemyksiään talon uusista tulokkaista ja vähän vanhoistakin.